1.20 jäljellä. Varakas korjaan. Engren nostaa tuolla jo kättään maalilla, että eikö saa jo tulla. Vieläkään nyt tulee lupaa. Nyt lähtee maalivahti pois. Heiskanen. Rask on maali! Jonas Rask räläyttää loppuun muuden Uudessani kadun hallin. Jäljellä Miro Heiskanen tarjoaa ja polvi asennosta Jonas Rask uittaa kiekon takakulmaan. Tästä Heiskanen Raskille ja on upean taitava suoritus. Ensinnäkin hän pystyy tuon Heiskasen syötön, katsokaa, ottamaan vasemmalla jalallaan halpuun ja siitä vielä siihen lapaan ja kämmeneltä kiekko kohti ylähyllyä 2-2.